Ja heppati rallaa täältä Tuksin kylästä Itävallasta. Satoin justiinsa tähän spaarin, paikallisen spaarin eteen ja ajattelin lähteä katsomaan, tuossa meillä siihen autoalle. Elikkä vasta nopsaan tuosta ostamassa muutaman kalja ja pikkusen naposteltavaa itselleni. Ajattelin myös tsekata tämän paikallisen kori tuosta ja pussi pistasi pähkinöitä ja siis täällä on tuolla. No niin, saavumme olut hyllylle. Muutama tosta Gösser Merchen mukaan, kiitos. Ja sitten olisiko täältä joku, hei täällähän on viiniä, ajatella. Sitä jotenkin suomalaisena aina ajattelee, että eihän kaupassa nyt voi viiniä. Toivon kun mä astun näitten kaikkien alkoholiin kuolleiden ihmisten yli tästä. Anteeksi. Ei kun jaa, eihän tässä tosiaan ollutkaan tämmösiä. Katsotaanpa mitä tuolta löytyy. Esimerkiksi Sarotto Barbera 550 laaki. Parolo 1650 laaki. On samppania, on vehkeitä ja tietenkin sitten vähän väkevämpiä täältä myös. Tsekataanpa lempijuoma Jägermeister. 21,40 per litra. Sehän on Suomessa niinkin maltillisesti hinnoiteltu kuin 45 euroa muistaakseni tai jotain siihen suuntaan. Eihän tästä nyt mitään se ihmeempää sanottavaa ole, että voisihan meillä Suomessakin olla nämä asiat pikkusen ehkä keskieurooppalaiset tai järjestetty. Ei se ole mahdotonta, se on vaan poliittisen tahdon puutetta. Mut tämmönen pikaraportti täältä, palaamme asialle. Se on moro.